Mikähän toi? Yes! Hyvä! Se oli hienoa. Niin oli. Se oli. Jaha, joo, sekin oli hieno. Hän esittelee, että... Kyllä. Rami, täältä. Tule. Täältä. Tule. Hyvä. Putken kautta. Noniin. Kipe. Kipe. Kipe, kipe. Tuu vai. Kipe vaan. Eikö se rupes kuuntelemaan, kun Dio haukkuu, niin... Mut ei se yleensä. Romi. Haukkuhan se Dio äsken. Niin. Hei, Rapsu. Ai kato, se näkyy tosta. Käy hakee, niin... Romi. Tule hus. Hei. Noniin. Sitten kiipe. Kiipe. Yes! Hyvin! Laitettiin pallo kehiin, niin jos se unohtuis muut. Hieno! Pikkupojallakin kuuluu. On. On, sä oot niin upea. Jaha, älä sitten jätä sinne sitä palloa. Ja nyt tästä. No niin, munkin mielestä. Että siis, sehän on vielä semmonen ummehtuneempi oikein toi. Annas. Kato, se jää tohon. Ei oo. Me mennään tähän. Se oli vaikeampi sille löytää se puomi selkeästi. Niin sieltä. oli. Ja se oli vähän niinku, että Niin. Kipe. Joo, se hakee sitä askelta, kun toi on lyhyempi putki. Joo. Ja sehän tulee siis taas eri puolen laukassa. Joo. Tuosta kääntymisestä, niin se voi olla taas fyysisesti Niin. eri tehtävä ja sitten Kyllä. puolieroja. Tuli lihapulloa palloa? eikä palloa, niin Aa. se tarjoaa kato nyt erilaisia juttuja. Että... Sitten tietysti. Kipe. Yes! Vau! Oli hieno. Hieno! Vau! Nyt oikein tuli määrätieto. Se oli tosi hyvä. Oli. Ihan superhieno. Ihanaa. Eikö se sen verran jo väsynyt, että irrottaisitko sä ilman toista palloa? Rami, hei. Se mahtuu myös kääntymään. Tulisitko tänne homma? Ihana tuuli. Joo. Tuossa. Nahkeuden. Hyvin. Tää istu. Joo, ei tosiaan niin hirveästi, että... Aha, nyt Dio keksi tuolla. Se ei ole varmaan kertaakaan tolle sohvalle edes kiivennyt. Ikinä uttosi ikkunassa. Puupäät siis ois tuossa huutamassa koko ajan, jos ne ei ois autossa. Hei. Hyvin, mut siitä tuli vaan lihapulla kun karattiin. Niin. Romi, Hyvä. täältä. Tule täältä. Tule. Ette, älä. Hyvin. Kipe. Aika ok. Napsu jäi, koska se oli aika ok. Ja siitä tuli lihapullaa. Hän esitteli sen yhden, missä tulee oikein voimalla, mutta se voi olla, että se... Tule täältä. Kyllä sä saat sen vielä. Tule hoki. Tule. Vähän kuumis. On. Kipe. Mä luulen, että... Kokeillaan vielä yksi. Se voi olla, että sille ei riitä enää paukut tehdä tota kokonaista. Tulee niin löysästi sieltä. Mene kipe. Hyvin, vau! Hyvin. Jää vähän sellaiseksi niinku,
et mä en tekis kokonaista Joo. enempää. Me voitais koittaa vielä tuo jatko tännekin päin. Joo. Siitä päältä. Joo. Tai tehdään niin taas ensin, Joo. että... No, okei. Ei tarvii esitellä. Ehkä se ymmärsi tämän. Tule Romita. Tule. Päältä. Se on aina sellainen, että pitäkää lihapullonne ja se pallo tänne heti. Ropuli. Tule. Tää. Tule. Tää. Käänny. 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 Kiipe. Kiipe. Putkeen. Hyvin. Hyvä. Hienosti. Näitkö se pallokin? Oi, minkä sä sait? Oi, minkä sä sait? Hyvin. Istu. Istu. Hei, istu. Istu. Hyvin. Iso poika on kyllä vähän lötkö. Sehän ei onnistunut Niin kuin näin päin. suuntaan. Hienoa, joo se ja se plus, että se tulee tosi nätisti nyt sen kääntymisen kauttakin sen tuomin. Odota. Rauha. Odota. Missä näkee jotain, tässä tuulee. Kiipe. Putkeen. Hyvin. Sitten otetaan vielä sieltä, vaikka se taisi olla jo aika päässä. Oli se ihan pääs jo. Ja otetaan uudestaan. Hyvin. Niin, sä olet upea. Hyvä. Hirveän rankka. Ois hirveän rankka. Se on kyllä niin upea tyyppi, että... Kyllä. Nyt ei ruveta kiistelemään. Hei. Menikö päähän heti? Meni. Joo, se ja nyt se rupes piernää siellä. Aina vielä voitonlelut. Aina vielä. Jäikö se sinne? Eikö se toita? Sä et oo joutunut vielä ryömiin sitä. Ei. Mulla oli jotkut treenit keväällä kattilassa, kun yhden illan aikana Hei. useampi Hei. koulu jätti lelun sinne putkeen. Joku kävi kusemassa siellä ja sitten vielä. Ja siis se, joku piti aina ryömiä siis ihmisen sinne putkeen ja hakemaan asioita tai putsaamaan. Nyt saa ihan sitä Nyt Ei meidän tarvitse tehdä mitään enää. kiitti kuules. Hän on sillä lailla ehkä kertonut, että Istu siinä. Odota siinä. Käänny. Kiipe. Kiipe. Putke. Hyvin. Yes. se riittää. Niitä on kyllä niin veriveltään koira. Ei jaksa enempää. Ei. Ai kyllä pysty yhtään enää. Ai pysty yhtään. No mut hyvin ne